Terve ja jälleen kerran täällä jatkuu Monsterit Oy Säikkysaari. Tosiaan nyt ollaan aavikkoradasta saatu niin paljon mitaleita kuin nyt pystytään ja siksi ollaan menossa arktiselle harjoitusradalle. Minkä kentän otat ensin? Näyttää siltä, että killaatti sokerimökin. Minkä takia sen on sokerimökki? Ei tässä ole mitään, tai se on mökki, mutta se on sokeria. No. En tiedä. Tämä on söpöön puuterilumeen pössy. No miksi se voi olla puuterimökki? Tää taso oli musta lämminhenkinen, kun tossa oli toi pirtti. Ja sitten piti tuoda puita. Siinä oli hiekamäinen, piti säikäyttää sieltä. Tämmönen kivan suuta mä löin nyt. Mun mielestä toi lumi näyttää hiton märältä. Musta märkää tykkylunta. Niin ehkä se johtuu siitä, kun tuossa on sulaa vettä vieressä. Niin suojasää. Wow, such animation. No jotenkin niiden piti tehdä. Kato nyt kylttiä killa, älä mene uimaan tonne järveen. Äläkä mene jokeen. Lumiukot. Lumiukot on pahimpia, eikö ookki? Niin on. Koska ne on kauhean vaikea tappaa ja sitten ne heittelee. Yritä sitä pamauttaa sille pum. Eikö ne voi just tällä vaan niinku pelkästään tappaa? Joo. Ja sitten kun ne heittelee, saatana lumipalloja. Oletko se heittänyt mitään? Kuule, Olaf! En jaksa. Ei sitten. Ei se oo sen arvoinen. Että do you want a build a snowman? No. Niin, mä oisin ilmeltä jos silleen, että no en tod. Siellä ovat ensimmäiset hermot odottamassa. Mitä, heitteleekö ne kamaa sun päälle? Joo, hermot heittää vastaan. Siis nyt... Naurava hermo. Se käy hermoille. Sen takia nimi on hermo, kun ne käy hermoille. Pikkasen. Noni, ei tarvinnut kerätä kuin yksi malja lisää. Niin. Miten tyhmiä herkoja, niin oli voimaveli takana, jos mulla oli heittää ne jonnekin eroon. Niin tuli jukkiin. Niin, että fiksu. Ei niitä ohjelmoitu niin, siihen. Kun houkuttelee, että no niin, olipas tuosta takana noit velleen, niin voit säikättää. Mitä asiaa tuossa postilaatikossa on? Pääsitko no. Reunasta vai kaidetta pitkin eteenpäin? No ei sitten. Se on vaan sitä, että pitää roikkua jossain ja sit liikkua. Aivan. All right. Niin hetkinen, pitikö nämä ne nyt? Niin että kun kamera juutu taas. Tässä on tämmönen kiva musakki tässä kentässä. Hyvä, kun äsken näytti siltä, että Masi olisi ruvennut kantaa tuota hermon ruumista. Katsotaanpa nyt vähän kauempaa, että mitä tässä on vinkkiä, onko tuo varjo on. Sun pitää päästä tonne ylös, missä on noin tasot, mitä pitkin hyppiä. Tuossa se on se kaide. Ei! Ui, no kato, ei edes tarvinnut koko kaidetta. Heippa! Älä nyt putoo. Siellä on... Hermo ei edes aavista, mikä sitä odottaa. Tuo on kyllä aika vaarinen paikka leikkiä. Mä olisin oikeesti paljalla mennä tuolla paljon jaloon. No siis mieti sitä siinä leffassa, kun ne oli siellä Himalajalla. Kyllä sitä on paljon. Niin, se laittoi lapaset käsiin ja jalkoihin. No ehkä tää on sokeria. Enkä ole, ei ole lunta. Okei, okay, tuossa joku alataso. Niin onkin, mutta siellä oli vain jotakin voimavelliä. Jotain voimavelliä. Tuin hakemaan jotain taikavoimia. Terveisin Joutsen prinsessa kakkonen. Ai ei enää sitä. Jaksaa Masi. Sillä lailla. Tossa on sitten noi... Mielestä nuo osaa kyllä vaan siitä vasta sillä sinkujutuilla. Niin kuin mun mielestä kanssa. Aivan. Noni. Pitääkö nyt ruveta kanniskelemaan noita puita? Joo. Päästään halakoja kantamaan. Ei tarvinnut hakata, ne oli valmiiksi siihen. Mutta siis joku on vaan jättänyt ne pitkipuit. Ehkä se, että sitten ruvettu kirvesmurhaiksi, jos oli rankkaa tällä pelillä. Mutta miettikää, kuinka märkiä noi halot on, kun ne on maannut tuolla lumessa. No niin. Ei ole ehkä saunaa heti sytytettäisi, mutta... Taas tuolla on tommonen lumiukko kyttäämässä. Se vaan odottaa sitä hetkeä.
Eikö se heiluttaakin tuolla luudalla? Täällä on paljon halkoja. Suoraan silmää! Mahtaa sattua! Aika hyvin, ei yhdessä. Joo, lopeta. Ainoan silmään. Tuolla on pluotu. Pluotu saa odottaa. Aika sepeä noin hirviä jalanjäljellä. Taas niinku kolme tommoista jättihalkoa, niin mun asiakanta ihan niinku... Siinä niistä tulee niinku kuusi halkoa, kun ne laittaa tohon takas. Toi on ärsyttävää. Se ei niinku muutu semmoseks rivistöksi. Niin... No niin, Masi, nyt... Voitko sitä pian heittää aina? Joo, ja sitten... Näköjään se heittää liian laiskasti. Masi, älä nyt olla laiskaksi. Laita ne kunnolla. Laita ne riviin. Masi. Miten sä otat halkojen päällä? Onnistuuko se? Kokeile. Masi jotenkin näet sille tätä. Mitä se teki? Pompautti päällä. Noin. Oliko vaikeeta, Masi? Hä? Olisi varmaan, jos se noin tekee, että menee itse siihen halkopinon päälle seisoon. Niin... Jes, mittari on täynnä. Ja sitten vaan loput halki, kunnes pääsee taloon. Masi tekee nyt tämmösiä pirttitöitä. Nimittäin hermot ovat lukinneet etuovin. Sä muistatko, kun sä teit siellä superheiton? Miten se tehtäisiin? Tolla lailla. Pääsin nupista samaan aikaan. Yritä vähän kaivaa. Tämä on mielenkiintoista. Okay. Wow. Ei se toimi, ota se irti. Tää hetkää kauan. Mitäs taas teki? Ne pukkasi päällä. Masi, tätä varten sä oot käynyt salilla. Ja tulokset näkyvät. Masi, hei. Tarvit lisää vittu voimaveli, mittarikin on täynnä. Miten se saa sen niinku? Tiiä siis. Eikö se toimi enää ihan superheitto? Ota vauhtia ja... Se tekee sen vaan tuossa vieressä. Nyt mä otan halkopilla alla. Käydä sivulta. Hyppä sen päälle ja ota se siitä. Ota sieltä päälle. Ja sit sä voisit yrittää laittaa sen taas sille sun alle. Joka kerta se onnistuu. Yes! Hyvänen aika. This is how it works. Selvästi kääntää pelin ohjelmoja, ettei oo ikinä itse pinonnut halkoja mihinkään. Mm-hmm. Ne ei ehkä kotoisin pohjoissuomalaisesta kylästä. Mm-hmm. Niin kuin jotkut pelaajat saattaisivat olla. Mm. Nyt ei Masi. Ole ihan helppoa. Nyt ei mene hyvin, Masi. Vähän kaipaa. Ei, mä oon liian lähellä, mutta se jotenkin se ei heitä pitkä silloin, kun mä oon kauempana. Eikö sä pitää ottaa vauhtia? Joo, otapa vauhtia sinne juoksen. Kato, jes! Pääseks nyt? Pakko päästä, no niin. Mulla oli viimeiset haut. Niin. No sitten, okei. Okay. Masi on silleen, Nyt joulupukki tulee käymään. Joo, joo. Ensin tuo hermo saa kyllä kuulla kunniansa. Ei se pelota sitä. Sä pelottelet sen jalkoja. No silleen, ei, jalkani, ei. Mä haluan pois. Onks se tekoäly siellä vai? Ei mistä hermosta tiedä kuule, miten se toimii. Et edes pääse taloon. Hirveellä vaivalla siis halot pinottiin ja katolle mentiin. Ja... siis voithan se vielä sinne mennä, jos haluat. Mutta kannattaako? Nee. Mennään helvettiin täältä. Ei, me helvetti käytiin jo. Ai niin, ei mennä sinne enää. Käytäis ruudun ulkopuolelta tohon oveen. Pikku buu. Buu on kyllä niin söpä, kun tänään pälläväsi. Ja sit sillä on se hauska puku. Niin justiin, kun ne pukee se hirviäksi. Tossa näkyy noin tyypin jäljet. Tästä on joku tyyppi niinku kulkenut aika vähän aikaa sitten.